Moi. Sammon saralta saatiin tänä aamuna paljon toivottu ja odotettu eteneminen Nordean myyntien saralla. Eli Sampo myi eilen illalla toisen blokin Nordean osakkeita tämmöisellä nopeutulla tarjousmenettelyllä. Kyseessä oli viime kertaiseen tapaan 4% siivu Nordean osakekannasta. Ja tällä kertaa hinta oli toki selvästi viime kertaista parempi, kuin Nordean kurssi on noussut. Eli osakkeet meni hinnalla 8,50 kaupaksi. Ja tässä on reilun 3% alennus eilisen päätöskurssiin. Ottaen huomioon, että tämä on noin 1,4 miljardin euron blokki, niin tämä alennus, millä tämä meni kaupaksi, niin on yllättävänkin pieni, mikä osaltaan kertoo sitten merkittävästä sijoittajakiinnostuksesta. Kaupan yhteydessähän Sampo sitoutui tällä kertaa olemaan myymättä lisää Nordean osakkeita 3 kuukauden aikana, mikä ottaa taas pois pöydältä markkinoiden huolet siitä, että Sampo tulisi tuolla myyntilaidan liikkumaan. Nordean osalta näkisin, että tämän pitäisi putsata pöytää, eli Nordean tuloskunto on kehittynyt erinomaisesti. Yhtiö on mielenkiintoisessa asemassa, sieltä on tulossa isoja osinkoja syksyllä. Ainoa huolenaihe on nimenomaan ollut nämä Sammon myyntiaikeet, joita on odotettu. Nyt tämä asia on pois pöydältä ja uskoisin, että tämä heijastuu nousevana pulssina Nordean osakkeessa.